No, näen sen hiukan ongelmallisena suoraan sanoen, koska se ongelmat lähtee siitä, että hyvinvoinnin edistäminen, joka nyt on käytännössä niin kuin täysin kuntien vastuulla, se lähtee siitä niin kuin elinkaariajattelusta, että jos me esimerkiksi panostamme nuoriin lapsiin aikaisessa vaiheessa, niin me jossain vaiheessa siinä ihmisen loppupäässä niin kuin kyllä sitten taas säästetään. Ja nähdäkseni niin kuin taloudelliset niin kuin kannustimet lähtevät pois tästä koska tämä hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen niin kuin siirtyy monelle organisaatiolle. Ja mä näkisin, että ehkä enemmänkin pitäisi kysyä sitä, että ketkä ovat tässä uudessa kontekstissa tämmöisiä niin kuin luonnollisia hyvinvoinnin ja terveyden edistäjiä. Ja mun nähdäkseni niin kuin se pitää lähteä siitä, että kenellä on ne oikeat taloudelliset kannustimet siihen. Ja silloin katse kääntyy maakunnan liikelaitokseen, katse kääntyy myöskin näihin sote-keskuksiin, jotka ihan selvästikin niitä tulee kiinnostamaan se, että miten niiden potilaat voivat, niiden asiakkaat voivat. Ja mä uskon, että asioista, jotka ovat tällä hetkellä niin kuin selviöitä, että kunta vastaa siitä. Esimerkiksi otetaan nyt nyt kun on talvi ulkona, niin hiihtoladut. Tällä hetkellä on ihan selvää, että kunnat niistä vastaavat. Mutta kysymys tuleekin olemaan, mä uskon, että tulee nousemaan niin kuin esimerkiksi kysymyksiksi se pitkässä juoksussa, että onko se kuntien tehtävä. Kunnat tulevaisuudessa, niillä tulee olemaan tietysti niin kuin tehtävät vähenee, mutta myöskin rahoitus vähenee ja tullaan elämään niin kuin aivan samanlaisessa niukkuudessa tulevaisuudessa kuin nytkin. Että hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen, sitä ei niin kuin hyvällä tahdolla niin kuin rakenneta, vaan sitä rakennetaan rahalla. Se on tämä pelko. Pitää tosiaankin niin kuin pohtia, että miten se sitten niin kuin tämmöinen hyvä yhteistyö saadaan aikaiseksi maakunnan ja kuntien välillä. Lähtemällä kotiin töistä, olemalla perheen kanssa, liikkumalla luonnossa, joskus käydä salilla tekemässä tämmöistä vähän kovempaa treeniä ja sillä tavalla